velkaasi kohtuuttomat korot ja olet saanut tiedoksiannon perintäyhtiöltä. Kuuntele tämä. Nimeni on Sofia Runne ja olen lakimies. Perintäyhtiön tiedoksianto on virallinen asiakirja, joka ilmoittaa, että perintä on siirtynyt oikeudelliseen vaiheeseen. Se tarkoittaa, että velkojan hyväksi on saatu yksipuolinen tuomio, koska velallinen ei vastannut haasteeseen. Tiedoksianto kertoo, että asia voi edetä ulosottoon. Perintäyhtiöt suorittavat tiedoksiantoja usealla eri tavalla, esimerkiksi postitse, sähköpostilla tai perintäyhtiöiden omien verkkopalvelujen kautta. Määräaika on 30 päivää siitä, kun velallinen on saanut yksipuolisen tuomion todisteellisesti tiedoksi. Velallisella on siis silloin 30 päivää aikaa hakea takaisin saantia. Älä allekirjoita sähköistä tiedoksiantoa, vaan ota tässä tapauksessa yhteys meihin takaisin perintään. Katsotaan yhdessä, voimmeko tehdä tapauksellesi jotakin. Lakitoimisto takaisinperintä.